suoritus. Suomen voiman maailmanmestaruuskilpailujen pisteessä junioreiden nuorten koko maailman paras nostaja. No niin, Tumppu, rauhas pois se. Maailmanmestari siellä. Nyt painetta koneeseen. No niin, äijää Pekkaa sitten! No niin! Näytä nyt! No niin. Ja se oli ylhäällä siellä. Hyvä Tumppu! Ja puoli. No niin, äijää! No niin, Tuomas Hautala. 380 ja näiden kilpailujen päätös. Ja nyt Tuomas teki kunniallinen päätös. No niin, Tumppu! Ei vielä mitään paineita sun, mutta onnistunut nostoon on aina hyvä. Nyt Tumppu, kaikki peliin! Nyt perinää penttään! Ja näin! No niin!